Ahvenen ja kuhan jikikalastajat käyttävät nykyään hyvin paljon fluorokarbon perukkeita. Fluorokarbonin hyödyt tulee siinä esille, että se on sama tiheysaste kuin vedessä, jolloin se mielletään läpinäkyväksi. Aralle kalalle se on joskus avain onne. Fluorokarbon perukkeita löytyy Mikadolta useita eri malleja, pituuksia, painoluokkia ja aina tämmöisellä Fast Touch -pikalukolla. Kun otetaan tämmöinen fluorokarbon peruke käyttöön, niin kun se on muovipohjaista materiaalia, niin se saattaa olla vähän kierteellä näin alkuun. Tähän on kaksi tapaa saada tämä suoraksi. Joko se sidotaan vapaan kiinni ja sitten kerrotaan siima kireeksi yhden yön jälkeen, tämä on suorana. Tai toinen on se, että me applikoidaan tähän vähän lämpöä nopeasti. Kiristetään tämä peruke, vedetään se paitaa vastaan hetki aikaa ja sen jälkeen vedetään suoraksi. Ja nyt se pysyy suorana se peruke siinä.